Terve vaan kaikille. Mun nimi on Vesa Hursti. Mä oon Suoreman koululla Kangasalla luokanopettajana. Ja sen lisäksi mä oon tutor-opettaja ja TVT-koordinaattori. Ja sitten on hankekoordinaattorina oppilasagentti-hankkeessa, joka on tämmöinen valtakunnallinen verkostohanke. Meillä on tässä 11 kuntaa ja yksityistä koulua. Ja Suomen e-oppimiskeskus on meillä tämmöisenä fasilitaattorina, eli järjestää meidän kuntien puolesta sitten erilaisia tapahtumia tähän hankkeeseen. Tosi hienoa, että pääsin esittelemään tätä oppilasagenttitoimintaa teille sinne Viroon. Ja koitan tässä vähän nyt kiteyttää, että mitä ovat oppilasagentit ja mitä se toiminta oikein käytännössä pitää sisällään. Ihan lyhyesti, jos mä sanon ennen kuin yhtään diaa katsotaan, niin se on hyvin erilaista. Jokaisella koululla on oikeastaan vähän omanlaista tämä oppilasagenttitoiminta, että kahta samanlaista toimintamallia ei ole, että se on niin kuin sillain hyvin joustavaa ja skaalautuu kouluun heidän omien tarpeittensa mukaisesti. Mutta lähdetäänpä liikenteeseen. Muutamalla dialla asiaa esittelen. Eli oppilasagenttitoiminta on oppilaiden osallistamista. Hyödynnetään oppilaiden osaamista erityisesti digitaidoissa. Ja taustaa tälle asialle oikeastaan on se, että tämmöisiä erilaisia osaajiahan oppilaissa on ollut vuosikaudet. On oppilaita, jotka ovat taitavia tekniikassa, musiikissa, taiteissa. Ja heidän osaamistaan on hyödynnetty aina jollain tavalla tai toisella. Ja tämä oppilasagenttitoiminta on ikään kuin järjestäytynyttä oppilaiden digitaitojen hyödyntämistä ja heidän osaamisen noin näkyväksi tekemistä koululla. Ja mitenkä tämä oppilasagenttitoiminta, eli tämä tuon alussa olleen logon näköistä toimintaa, niin miten se on lähtenyt käyntiin, niin Suomessa Ilona IT-niminen ICT-alan yritys, joka toimittaa paljon tietotekniikkaa kouluihin, ideoi tällaisen oppilasagenttitoimintaohjelman osana heidän yhteiskuntavastuuohjelmaa. Ja oikeastaan heidän kauttaan tämä lähti tuon logon alla oleva toiminta leviämään, kunnes sitten he totesivat, että ehkä kuitenkin parempi on niin, että se ei leimaudu mihinkään yksittäiseen yritykseen, koska idea on niin hyvä. Ja he ikään kuin luopuivat siitä ja antoivat alan aktiivisille toimijoille sitten tämän oppilasagenttitoiminnan ikään kuin sitten hoitoon. Ja siitä lähtien tämä nyt on noin 5 vuoden ajan, ehkä 4 vuoden ajan ollut erilaisten hankkeiden tämmöisenä niin kuin ylläpitämänä toimintana sitten lähtenyt leviämään. Ja nykyisin tosiaan meillä on tämä oppilasagentti Startup-hanke, OPH:n rauttama hanke, jolla me sitten tätä oppilasagenttitoimintaa pyöritetään. Ja meidän tavoitteena on saada tästä nyt semmoinen omarahoitteinen, että tämä lähtisi toimimaan ilman julkista rahoitusta. Katsotaan, kuinka hankkeessa käy. Oppilasagenttitoiminta on ollut mukana Globaalia 100-ohjelmaa, jossa esitellään maailmanlaajuisesti tämmöisiä opetusinnovaatioita eri valtioista. Ja oppilasagenttitoiminta on ollut yhtenä innovaationa siellä mukana muutamia vuosia sitten. Ja tässä
tämä kaveri Aaro on ollut muutaman vuoden superagenttina, eli meillä on täällä oppilasagenttitoiminnassa tämmöisiä oppilaiden edustajia, superagentteja, jotka edustaa sitten kaikkia kouluissa olevia oppilasagentteja. Oleellinen osa tässä toiminnan alussa on se, että markkinoidaan sinne koululle, että hei, nyt meillä on tämmöisiä oppilasagentteja ja ottakaapa opettajat nyt tämä toiminta ikään kuin omaksenne ja työllistäkää meitä agentteja. Mennään eteenpäin. Sitten tuossa oli noin superagentti Aaron videot, mutta miksi oppilasagenttitoimintaa? Eli kuten varmaan olette huomanneet, niin tieto- ja viestintätekniikkaa käytetään opetuksessa koko ajan. Se on osa opetusta, ei mikään tämmöinen oma oppiaineensa, vaan sitä pitäisi käyttää opetuksessa koko ajan. Ja tästä on seurannut se, että opettajilla on tarve lisäkoulutukseen ja myöskin siihen tietotekniikan tukeen. He tarvitsevat tukea ja jotkut saattaa vähän tuntea itsensä epävarmaksi näiden laitteiden kanssa. No, Suomessa opetussuunnitelmassa tieto- ja viestintätekniikka kuuluu laaja-alaisen osaamisen piiriin, eli meillä on tämmöisiä laaja-alaisen osaamisen taitoja, joista tieto- ja viestintätekniikka on yksi. Esimerkiksi muita tällaisia laaja-alaisen osaamisen taitoja on tunne- ja vuorovaikutus, yrittäjyyskasvatus, arjen taidot. Tuossa muutama semmoinen laaja-alainen taito Suomen opetussuunnitelmasta. Ja tosiaan oppilasagenttitoiminnan tavoitteena on hyödynnetään oppilaiden tietoteknistä osaamista ja kehitetään sitä kouluttamalla oppilasagentteja säännöllisesti. Ja me koetaan niin, että nämä oppilasagentit on ihan oikeasti aito lisäresurssi siellä koululla. Tietokoneista vastaavien opettajien työtaakka kevenee, kun siinä on tämmöinen joukko oppilaita apuna. Ja he ovat ihan aito lisäresurssi siellä koululla. Tokihan tämä vaatii vastuuopettajaa, joka vetää sitä toimintaa, mutta olen itse kokenut vastuuopettajana, että se säästää mun omaa aikaa, kun mä voin antaa näitä tehtäviä oppilaille. Ja tietenkin tämä on tämmöinen hyvä, toimiva, vertaistuellinen toimintamalli. Eli oppilaat on vertaistukia toisille oppilaille ja tietenkin myöskin sitten opettajille. No, oppilaille tästä on etuja, eli tietenkin se, että pääsee hyödyntämään sitä omaa osaamista ja näyttämään sitä, ja sitten sitä osaamista kehitetään, niin kuin mainitsin jo, niin oppilasagentteja koulutetaan. Esimerkiksi nyt meillä joulukuussa on tulossa tämmöinen valtakunnallinen Minecraft-koulutus, jossa sitten oppilasagentteja koulutetaan Minecraftin käyttöön, ja tavallaan se on vähän tämmöinen joulun ajan kevennyskin. Oppilasagenttitoiminnasta saa todistuksen, josta voi olla hyötyä, kun hakee sitten myöhemmässä vaiheessa esimerkiksi harjoittelu- tai kesätyöpaikkaa. Ja toimintamalli on sellainen, niin kuin alussa mainitsinkin, että lähdetään ihan puhtaasti liikenteeseen koulun omista tarpeista. Ja koulujen laitekanta on erilainen ja tarpeet ja opettajien osaaminen on erilaista, niin jokainen koulu määrittelee, että hei, että meillä tarvitaan juurikin tällaista oppilasagenttitoimintaa. Ja mä itse vertaisin tätä oppilasagenttitoimintaa oppilaskuntatoimintaan, eli tässä on hyvin paljon semmoista luottamustoimintaa. Esimerkiksi jos ajatellaan, että mennään vaikka auttamaan
pieniä oppilaita, jotka vasta opettelee kirjoittamaan, niin mennään auttamaan heitä tietokoneelle kirjautumisessa. Se ei välttämättä siinä ensimmäisen luokan syksyllä vielä onnistu, kun ei osata vielä kirjoittaa eikä löydy niitä merkkejä, mitä tarvitaan oman sähköpostiosoitteen kirjoittamisessa, niin siinä oppilasagentit on hyviä vertaistukia, kun ne auttaa niitä pikkuoppilaita kirjautumaan koneelle ensimmäisen kerran. Ja se tunti pääsee paljon jouheammin alkamaan, kun tässä opettaja saa apua. Ja niitä kokemuksia, mitä meillä on toiminnasta ollut, niin oppilaat on ollut todella motivoituneita. Ja se, mitä me ollaan nyt tässä hanketyönä erityisesti kehitetty, on tätä, että koulut voivat kehittää toimintaansa verkostoyhteistyönä toisten koulujen ja toisten kuntien kanssa. Ja nimenomaan tämä verkosto on erittäin hyödyllinen siinä, kun jaetaan näitä hyviä oppilasagenttikäytänteitä, että hei, että me ollaan tehty tämmöisiä juttuja oppilasagenttien kanssa ja ne on toiminut tosi hyvin, niin tällä tavalla jaetaan niitä hyviä käytänteitä sitten muille kouluille ja kunnille. Toiminta tarvitsee koululla opettaja-agentin, joka siis ohjaa näitä oppilasagentteja. Ja iso kysymys tietenkin aina on sitten se, että no mitenkäs se opettaja-agentin työaika ja palkkaus resurssoidaan. Ja taas jälleen kerran tähän on todella monia erilaisia ratkaisuja. Esimerkiksi meillä Kangasalla tutor-opettajat hoitavat ja vastaavat siitä, että koulujen oppilasagenttitoiminta pyörii. Opettaja-agentti kartoittaa siellä omalla koulullaan, että mitäs tarpeita nyt sitten olisi oppilasagenteille ja koko ajan perehdyttää heitä ja toimii tukena ja tietenkin sitten mainostaa siellä koululla, että hei, että muistakaapas opettajat nyt työllistää oppilasagentteja. Ja tietenkin sitten toimii yhteistyössä muiden koulujen ja kunnan ja verkoston sisällä. Se on opettaja-agentin tehtäviä muun muassa. Mitenkä oppilasagenttitoimintaa käynnistetään, niin meillä ollaan Suomessa tämmöinen kevyt malli siihen kehitetty. Eli oppilasagenttitoimintaa ensin esitellään, että hei, että joku koulu on kuullut, että voisiko tämä olla meidän juttu, niin sitten usein täältä oppilasagenttihankkeesta on sitten joku tullut, joka on esitellyt sitä. Ja siitä herää siellä koululla sitten keskustelu, että no onko tämä meidän koulun juttu vai ei. Ja jos he päättävät lähteä toimintaan mukaan, niin seuraava vaihe on, että rekrytoidaan sitten sinne koululle oppilasagentteja joku määrä. Esimerkiksi meillä täällä Kangasalla Suoraman koululla meillä on noin 540 oppilasta ja oppilasagentteja on noin 12, siinä 12-15. Ja kun oppilasagentit on rekrytoitu, niin sitten pidetään tämmöinen alkukoulutus, jossa muun muassa tietenkin näitä digitaitoja harjoitellaan, mutta sen lisäksi myös vuorovaikutustaitoja esimerkiksi ikään kuin asiakaspalvelua, että sitten kun menee vaikka toiseen luokkaan sinne auttamaan oppilaita, niin kyllähän siinä täytyy osata myös hyvin fiksusti käyttäytyä. Ja kun niitä agentteja on koulutettu, niin tietenkin ideoidaan, että missä tehtävissä oppilasagentteja käytetään ja sen jälkeen markkinoidaan koulun opettajille näiden agenttien taitoja. Ja tuossa juurikin nähtiin tuo mainos, mikä tuli, niin se oli tämmöinen markkinointivideo sinne koululle, mistä nuo agentit olivat. Agentit toki viestivät keskenään. Me ollaan käytetty WhatsAppia, se on nyt ollut semmoinen helppo. Ja
Mitenkäs sitten agenttitoimintaa kehitetään opettajien yhteistyöllä, tietenkin siellä oman kunnan ja kuntarajojen ylittekin. Ja nimenomaan, että sitten koitettaisiin saada sitä agenttitoimintaa kiinteäksi osaksi sitä kunnan tieto- ja viestintätekniikan opetuskäyttöä. Että se olisi siellä aina huomioitu sitten, että hei, meillä on tämmöisiä oppilasagentteja. Koulutukset on tärkeitä, eli se, kun uusia agentteja valitaan, mutta sitten heille pitää olla myös täydennyskoulutusta, että pysyy se mielenkiinto siinä. Ja tähän täydennyskoulutukseen me ollaan erityisesti pyritty siinä, että järjestetäänpä niitä valtakunnallisesti, niin ei tarvitse jokaisella koululla keksiä omia koulutuksia, vaan tässä voidaan tehdä yhteistyötä. Ja oppilasagentti.fi-sivusto on semmoinen, missä me nyt sitten tulevaisuudessa tullaan jakamaan näitä hyviä käytänteitä ja mainostamaan yhteisiä tapahtumia ja tätä osaamisen näkyväksi tekemistä. No, tässä on vähän vielä sellaista, mitä on. Esimerkiksi tutoropettajat voi hyvin pitää koulutuksia, ja lisäksi meillä Suomessa on agenttien kouluttamiseen erikoistuneita ihmisiä, yrittäjiä, ja tietenkin sitten hankkeissa ollaan voitu näitä agentteja kouluttaa. Ja vielä Kangasalan koulujen kokemuksia. Niitä jo tuossa tulikin, että meillä on nyt niin kuin menossa jo taitaa tulla kohta 5 vuotta täyteen oppilasagenttitoimintaa. Meillä ei ole standardoitua toimintamallia, vaan tosiaan koulut rakentaa omien tarpeidensa mukaan, niin kuin kaikkialla muuallakin. Lukiossa on myös tämmöinen digitutor-toiminta, jossa on mahdollisuus lukion laisten saada vapaa-valintaisia kursseja. Syksyllä koulutetaan uusia agentteja ja keväällä sitten on täydennyskoulutusta ja sitten tätä alueellista ja valtakunnallista yhteistyötä on käynnistetty, ja viime keväänä meillä oli ensimmäinen tämmöinen valtakunnallinen oppilasagenttien verkossa tapahtunut tapahtuma. Ja siitä oli sen verran hyviä kokemuksia, että ehkä ne jatkuu jollain tavalla sitten tulevaisuudessa. Ja vielä tämmöinen kouluesimerkki, eli meillä Suoramalla tosiaan 4-luokkalaisista valitaan aina uudet agentit, eli ne on 4-6-luokkalaisia, ja tutoropettajat toimii opettaja-agentteina. Ja WhatsAppin kautta viestitellään, meillä on oma oppilasagenttiryhmä, ja sitten meillä on myös näitä erityisoppilaita mukana. Osa heistä työskentelee ikään kuin verhon takana, eli jos eivät halua olla vierailla muissa luokissa, niin sitten heille järjestetään sellaisia tehtäviä, että voivat tehdä niitä itsekseen. Oppilasagentit on saanut paljon näkyvyyttä. Tosiaan 100-hankkeen jo tuossa mainitsinkin, ja tosiaan ympäri Suomea on aina silloin tällöin oppilasagentit näkyneet medioissa sitten. Ja somessa meillä on tämä oppilasagentti.fi-sivusto ja Instagram, Facebook ja Twitterkin on, mutta ehkä noista Instagram on kaikkein aktiivisin tällä hetkellä. Näin. Oikeastaan tässä oli ne suurimmat asiat, mitä tuli mieleen. Minulle voi laittaa sähköpostia osoitteeseen vesa.hursti@kangasala.fi ja oppilasagentti.fi-sivustolta löytyy sitten lisätietoja.